Äsken puhuttiin jo vähän eliminaatioruokavaliosta, niin mikä se on ja mitä se tarkoittaa? Joo, no niin. Eliminaatioruokavalio on siis semmoinen klassinen tapa, millä allergioita ja yliherkkyyksiä on selvitetty. Eli ensin eliminoidaan ruokia ja sitten testataan niitä. Ja eliminaatioruokavalio voi olla semmoinen, että tämmöisen testin perusteella jätetään niin kuin vasta-aineita aiheuttavia ruokia pois. Tai sitten se voi olla ihan semmoinen, mitä mä pääasiassa käytän, semmoinen niin kuin funktionaalisen lääketieteen eliminaatioruokavalio. Jos ei tehdä mitään testejä, vaan siinä jätetään ne tavallisemmin oireita aiheuttavat ruoat pois. Ja sitten kun olo on parempi, niin sitten testataan yksi kerrallaan niitä ruokia. Ja se, minkä takia se on vähän parempi, niin on se, että kun ruoka voi aiheuttaa oireita monella eri mekanismilla. Voi olla IgG-välitteisiä vasta-aineita, voi olla IgA-välitteisiä vasta-aineita, tai sitten siellä voi olla jotain lektiiniä, histamiineja, jotain muita yhdisteitä. Niin sitten kun vaan testataan niin kuin ruoka ja oire, niin sitten me tiedetään, sopiiko se ruoka. Koska yleensä eliminaatioruokavalio aloitetaan ja kauanko se kestää? Joo. Eliminaatioruokavalio on siis semmoinen tiukempi eliminaatiovaihe, joka on 3-4 viikkoa. Ja sitten jos ne oireet hyvin helpottaa, niin sitten päästään ruokia testaan. Jos ne oireet helpottaa vähän, mutta ei tarpeeksi, niin sitten pitää vähän perata lisää, että mikä siellä on. Mutta yleensä se on niinku, siinä aika nopeasti tulee se vaste. Että ihan asiakkaat on sanonut, että viikossa, niin kuin kasvoista viikossa erinäköinen, kun on turvotus laskenut, tai yhdelläkin asiakkaalla edellisessä ryhmässä. Siellä on ollut huimausta 35 vuotta. Ei ole totta. Ja viikko ruokavalioa. Niin sitten ei enää huimaa. Et aivan niin kuin... Pienestä se niin, on kiinni. Mä helposti sanon, että julistaa eliminaatioruokavalion ilosanomaan, mutta mä oon nähnyt niin huikeita niin kuin tarinoita, että se on vähän semmoista ilosanomaa. Mitkä on ne tyypillisimmät raaka-aineet, mitkä aiheuttaa tämmöisiä vaikka pitkäaikaisia oireita? Joo. No kyllä ne useimmilla ne ongelmat on gluteenimaito ja kananmuna. Niin kuin mullakin. miten sitten sen dietin jälkeen? Voiko silloin parata normaaliin elämään vai? Joo, toi on hyvä kysymys. Eli ensin niin kuin rajoitetaan tavallisemmin oireita aiheuttavia ruokia ja sitten testataan. Eliminaatioruokavalio on alkuun kaikille sama ja se yksilöllisyys tulee sitten testaamisesta. Sitten kun sä huomaat, että aina kun sä syöt kananmunaa, niin närästää ihan hirveästi. Niin sitten se kananmuna vaan jää pois. Sitten kaikki muut ruuat sopii. Ja sitten kun vielä voi olla sillä tavalla, että joku ruoka aiheuttaa yhtä vaivaa, joku toinen ruoka toista vaivaa, niin sitten testaamaan lopulta sulla jää se ruokavalio, mikä sulle on hyvä. Sä oot tehnyt näitä kuitenkin paljon ja sä oot nähnyt monenlaisia erilaisia asiakastarinoita, niin mitkä on ne tyypillisimmät oireet, mihin niin kun ihmiset hakee apua? Tavallaan tietämättään, että ne johtuu esimerkiksi vaikka ruokavaliosta. Joo. Vatsavaivat on hyvin tavallisia ja sen ihmiset monet liittääkin niin kuin ruokavaliot. Jos saattaa ajatella, että kun mä syön tuota vehnäpullaa, niin sit turvottaa. Mutta eliminaatioruokavalio auttaa myös päänsärkyyn, kipuihin, reumaattisiin kipuihin, nivelkipuihin, ihottumaan, jaksamiseen, uneen. Asiakkaat saanut apua ahdistukseen, jopa paniikkihäiriöön. Wow. Ja painon, on jännä eliminaatioruokavalio, kun jos on ylipainoa, niin paino putoaa, vaikka se ei ole mikään laihdutusruokavalio, ei ole mitään määrällisiä rajoitteita. Mutta jos on ylipainoa, niin ihan järjestäen paino putoaa. Mutta myös alipaino, sillä paino nousee. Kun ruokahalu paranee, niin sitten paino nousee, se niin kuin oikeasti tasaa. Keho voi paremmin niin, siis. Niin. Ja sitten vaikuttaa maksa-arvoihin ja verenpaineeseen ja kolesteroliin. Sellaisia asiakkaita, jolle lääkäri on antanut toistuvasti ukaa se, että nyt jos tämä kolesteroli ei laske, niin sit pitää aloittaa lääkitys ja sitten eliminaatioruokavalio putoaa. Voiko eliminaatiodiettiä tai ruokavaliota aloittaa ilman asiantuntijan ohjausta? Ja mikä se niin kuin sen asiantuntijan merkitys siinä on? No yksittäisen ruoan eliminaatio voi mun mielestä kokea, jos sä haluat vai kokea, että onko tämä gluteeni mulle ongelma, niin sitten sä voit vähän aikaa olla gluteeniton. Tosin edeltävästi kannattaa poissulkea keliakia. Tai sitten jos sä epäilet, että kananmuna ei ehkä sovi mua, niin sä voit ihan hyvin olla vähän aikaa syömättä kananmunaa. Mutta tämmöinen laajempi eliminaatioruokavalio, missä jätetään niin isoja ruoka-aineryhmiin pois, niin
Ja varsinkin, jos niitä jää pysyvästi pois, niin sitä en kyllä suosittele omin päin tekemään. Voiko muuten, mä nyt tietysti heti mietin, koska me äsken käytiin mun IgG-vastainetestitulokset läpi ja siellä nousi esille esimerkiksi kananmuna, niin onko sillä merkitystä, että paistaako sen vai, tai tavallaan sen niin kuin ruoan käsittelyllä merkitystä niihin vasta-aineiden syntymiseen? Mä en tiedä, toivottavasti mä muotoilin kysymyksen joo, nyt oikein, mutta... Joo. Yleensä ottaen ei. Että sä et voi syödä sitä kananmunaa ihan sama, miten laitat. Ihan mä yritin kuitenkin. Jossain ruuissa ne on usein enemmän allergioissa, niin kuin esimerkiksi porkkanassa, että kypsennetty sopii, mutta raaka ei. Joo, tätä mä niin kuin hain. Joo, sori, ei ole näissä. Joo, ei onnistu vaikka kuinka piilottelee sitä. Joo. Mitkä on semmoiset mieleenpainovimmat asiakastarinat, mitä oot urasi aikana kokenut? No, kyllä mun täytyy sanoa Sonia, ja mä saan nyt sanoa nimellä, kun Sonia on antanut mulle videopalautteen, ja se on siellä mun eliminaatioruokavalio-sivuilla. Niin, ja viimeksi eilen oli hänen kanssa yhteyksissä. Se on siis nuori nainen, ykköstyypin diabetes. Sitten oli nivelkipuja, siis ihan semmoisia, että se ei päässyt niinku sängystä ylös. Se oli pois töistä ja pois koulusta, ja pukeminenkin oli hankalaa. Sitten oli migreeni, ainakin kerran viikossa migreeni, ahdistusta ja paniikkikohtauksia. Ja ne verensokerit oli ihan niinku tosi korkeat. Se tuli mun ensimmäiseen ryhmään siskonsa ohjeistamana. Ja alku oli haastavaa. Ja usein onkin, että jos on paljon sopimattomia ruokia, niin sit voi tulla alkuun ihan vierotusoireita. Et kun sä jätät niitä ruokia pois, niin voi tulla niinku semmoisia puhdistusreaktioita tai ihan vierotusoireita. Sonja oli sit siinä alkuun ihan tosi niinku kipeä. Hän ajatteli, että tuleeko tässä nyt mitään. Ja kun se oli ryhmässä, niin se sai siitä ryhmästä tukea. Et jos olisi ollut yksin, niin olisi äkkiä sitten luovuttanut. Jos mä vaan tuun kipeämmäksi tässä ruokavaliossa, niin en mä tämmöistä halua. No joo, mutta sitten se kävi, aloitti eliminaatio ja noudatti tosi, tosi säntillisesti ja tunnollisesti. Ja sitten se rupesi voimaan paljon paremmin. Verensokerit laski. Noi siis aikaisemmin oli jotain 30. Sitten kun se sieltä pisti, niin se pääsi johonkin 16. Ja sitten eliminaatio ruokavalio, sen sokeri on ihan normaalirajoissa. Sonjan niin kuin omat sanat, että diabetes on kuin ei olisikaan diabetesta. Ja nuori nainen, joka unelmoi, että hän saa, toivottavasti hän saa joskus lapsia. Ja sitten se sokerit oli niin huono, että ei voinut edes niinku ajatella. No sitten nivelkivut. Nivelkipuja ei ollut yhtään, ei kertaakaan eliminaatioruokavaliolla. Ja siis edeltävän kuukauden se oli ollut niinku, että se hyvä, että pääsi sängystä ylös. Sittenhän se lähti salille ja jumppaan. Se jätti jonkun ryhmätapaamisen väliinkin, kun hän pääsi tanssitunnille. Ja ihanaa. Ja migreenit lakkas, ei ollut migreenejä yhtään. Ja sitten niin kuin se sanoi niin ihanasti, että on tullut lisää tunteja päivään. Et hän käy koulut ja työt ja reenaa ja opiskelee ja niin kuin, voi sanoa, että niin kuin, ihanassa palautevideossa kiitteli perhettään, kun oli hänet ohjannut mun ryhmään ja sanoi, että on parasta, mitä on niin kuin tapahtunut, että on ihan toisenlaista nyt. Ja sitten oli mielenkiintoista, kun se testasi niitä ruokia, niin yksi ruokka teki vähän niin kuin nivelkipuja. Ja... Mitkä ne ruoat oli? Mä koko ajan mietin niin kuin, että no niin. Mitä hän on niin kuin ruokavaliosta jättänyt pois? No, nyt kun eilen viimeksi hänen kanssa puhuin, niin pysyvästi on jäänyt gluteeni, maito ja sokeri. Ja sokeri oli sitten, kaikki tietää, että sokeri ei diabeetikolle sovi, mutta sokeri oli se, mikä sitten triggeröi sitä niin kuin ahdistusta ja ihan paniikkikohtauksen. Wow. Ja tota harva tietää itse asiassa. Enkä mäkään olisi paniikkikohtausta niin. Lähtenyt hoitaa eliminaatioruokavaliolla. Mutta nyt kun mä oon tätä tehnyt paljon, mä oon hoitanut kymmeniä ja kymmeniä ihmisiä niin kuin enimmäkseen ryhmissä, niin mä oon nähnyt niin paljon, että voi sanoa, että tämä on auttanut yhdellä asiakkaalla tähän ja yhdellä tähän. Ja tämä huimaus oli nyt ihan viimeisin, että huimaukseenkin voi auttaa. Mutta mä oikein innokkaasti odotan taas, kun uusi ryhmä alkaa, että mihin kaikkeen tämä niinku voi auttaa. Ja sitten mä voin sanoa vielä yhden toisen palautteen. Se oli yksi semmoinen noin 50-vuotias mies.
paino nousi ihan hirveästi. Se söi jonkun 1200 kilokaloria, paino vaan nousi ja nousi. Siis iso mies. Ja mikään ei oikein auttanut, se oli käynyt 60 kertaa lääkärissä. 60 kertaa lääkärissä saamatta apua, joku ohjeet oli vaan vähän pahentanut. Niin. No, sitten se aloitti eliminaatioruokavalio, se oli hiukan epäileväinen. Mutta aloitti eliminaatioruokavalio ja sanoi, että se rupesi auttamaan tosi nopeasti. Paino kääntyi laskuun ja olo parani, mieliala ja virkeys. Ja sitten kun se myöhemmin laittoi mulle vielä sähköpostia, että miten sä keksit, että tämä eliminaatioruokavalio voisi häntä auttaa. Niin sitten kun eliminaatioruokavalio niin kun kartoittaa oireita aiheutut ruuat, korjaa vuotavaa suolta, vähentää matalasteista tulehdusta. Sen niin auttaa kaikille. Auttaa kaikki. Mä voin hoitaa sille niin kun ihan mitä vaan. Miten sä ohjaat eliminaatioruokavalioita? Ensisijaisesti ryhmässä. Kun on tutkimustuloksia, että ihmiset saa ryhmässä parempia tuloksia. Joidenkin tutkimusten mukaan 80% parempia tuloksia. Ja kyllä mä sen asiakkaissakin näen, että ne saa ryhmissä parempia tuloksia. Jotkut mun asiakkaat on ensin käynyt yksilövastaanotolla, saanut hyvät ohjeet ja mä tsemppaan ja on ihan innoissaan. Mutta sitten kun ne tulee kuukauden päästä, niin alkuun meni hyvin, mutta sitten. Niin ryhmässä saa sitten viikoittaisen tuen, näkee muuta ryhmää ja kun sä kerran viikossa raportoit, että mitä on tullut syötyä, niin siinä on helpompi sitten pitäytyä ruokavaliossa. Ja sitten myöskin se, että jos tulee kysyttävää, niin sit on niin kuin ammattilaisen kanssa viikoittain yhteyksissä. Ja sitten kun nämä ryhmät on etänä, niin voi osallistua ihan mistä vaan. Munkin täytyy varmaan sitten liittyä ryhmään, koska täytyy myöntää, että kyllä se kananmuna ja vanilja tekee mulle aika haastetta. Niin, tiukkaan.